haittista päivästä ja ryhmän tuesta. Tässä oli tämä telepatia taas toiminut, niin mä luen vielä kesäkuun päiviltä yhden päivä kerrallaan tekstin vapaudesta ja vapauden toveriseurasta. Jos ihmisille vain annettaisiin ehdoton vapaus, eikä heitä pakotettaisi tottelemaan ketään, silloin he liittyisivät yhteen vapaaehtoisesti yhteisen edun nimissä. Kun en enää ala elää toisen ihmisen tai alkoholin määräysvallan alaisena, elän uudessa vapaudessa. Kun irrotan otteeni menneestä ja kaikesta ylikuormasta, jota olen kantanut niin kauan, tulen tuntemaan vapauden. Minut on ohjattu vapaaseen elämään ja vapauden toveriseuraan. Käyttäisin enemmän sanaa kaveri. Askeleet ovat suositeltava tapa löytää uusi elämä. Täällä meillä ei ole mitään käskyjä tai määräyksiä. Olen vapaa palvelemaan ennemmin halusta kuin käskystä. Minun annetaan ymmärtää, että muiden jäsenien kasvu on minunkin etuni ja minä otan mukaani oppimani asiat ja vien ryhmään. Yhteinen menestys saa mahdollisuuden kasvaa henkilökohtaisen vapauden vaikutuspiirissä. Tämä teksti passasi tähän saumaan kanssa aivan loistavasti. Ja nyt kun mä oon tässä ensimmäistä kertaa kuule ihan julkisesti tämmöisessä infotilaisuudessa, niin mehän kuule otetaan fläppitaulu. Vanhan kansan esitelmä. Ja mä oon paljon kuunnellut infoja, tosi monia. Ja yksi loistavimmista on ollut tuolla Latvalan Esalla. Kiitoksia Esalle ja soitin vielä Esalle, että saanko mä käyttää tässä meidän yksivuotisjuhlassa tätä hänen esimerkkiään ja lupasi että saan tätä käyttää. Niin mistä me puhutaan, kun me puhutaan riippuvuussairauksista? Ja mistä me puhutaan, kun puhutaan siitä, että läheiset sairastuu siinä päihderiippuvaisen rinnalla? Niin tää on niin hyvä tämä käsikirjoitus, mitenkä Esa tämän aukasi, että tämä on ihan pakko nyt. Ei oikein hitsaajan käsi, mutta nämä justiin saattaa olla. No niin. Jos nyt puhutaan vaikka alkoholistista, niin sillä on aika paljon niitä hetkiä, jolloin juodaan. Mulla oli myös näitä hetkiä joka päivä tai joka ilta, että mä join. No, sitten mitä siitä juomisesta seuraa? Siitähän saattaa seurata aika monesti tuo morkkis. Näkyyköhän tämä tuonne? Ei taida muuten näkyä tuonne meidän liveen. Mutta alussa, siinä vaiheessa, kun tämä riippuvuussairaus on niin kuin vasta orastavaa, niin morkkiksia tulee vain niissä kohdissa, että tulee jotakin ylilyöntejä. Sä pieksät akan tai ukon ja ajat lapset lumihankeen tai joudut putkaan tai käyt ryöstämässä APC:n tai käyt vieraissa tai jotakin semmoista tapahtuu, että se ei vaan niin kuin millään sovi sun moraaliin ja arvomaailmaan. Siitä tulee morkkis. No, mutta sitten kun on se hetki, että jotakin on tapahtunut, että on tullut se morkkis, niin sitähän seuraa sitten vaihe, että nyt mä en sitten muuten varmasti juo enää ikinä. Ja se juoppohan uskoo, tai päihderiippuvainen, tässä voisi sanoa, että en käytä, jos puhutaan addiktista, käytän tai juon. Älkää antako tämän häiritä. Tämän juomistermin tuossa. Mä käytän tuota juomista, koska se oli
meikäläisen ykköspäihde, tämä kaljottelu. Niin se tulee tuo en juo vaihe. Ja siinä kohtaa se päihderiippuvainen uskoo itsekin, että se loppuu. Se on niin kova se syyllisyys, että nyt se on tässä. En juo, en käytä. That's it. No, sitten mennään muutamia päiviä eteenpäin. Tässä on mennyt jo hyvin, eihän mulla mitään ongelmaa olekaan, että ehkä mä nyt tässä saattaisin pari ottaa. Mä rupean suunnittelemaan. Kauheeta, että mulla on huono käsi. No, ei se mitään. Näillä mennään. Ja siinä vaiheessa, kun se alkaa se suunnittelu, niin silloin ollaan jo tässä kohtaa meneillään. Seuraavaksi mä taas juon. Ja taas kun on tämä pyörähtänyt tämä ympyrä eteenpäin, niin täällä tapahtuu tämmönen spiraalin porautuminen kohti niin kuin pohjaa tässä riippuvuuden kehityksessä. Eli täältä jos lähdetään liikenteeseen, ei ole välttämättä mitään ongelmaa. Joka kerta kun me kierretään tämä ympyrä ja palataan aina takaisin siihen juomiseen, niin aina tämä kierrukka kiertyy yhden kierroksen syvemmälle. No, sitten siinä vaiheessa, kun olet tarpeeksi porannut tätä sun päihdekäyrää tänne alaspäin, niin sulle riittää morkkiksen syntymiseen se, että sä oot omassa kämpässä, omassa huoneessa, 4 seinää sisällä, verhot on kiinni, sä et soita etes tai et laita kenellekään edes mitään typerää viestiä, et hauku pomoa puhelimessa kännissä, eikä mitään tapahdu. Sulle tulee morkkis pelkästään siitä, että sä juot tai käytät. No, sitten taas tämä en juo vaihe. Se voi olla alussa pitkäkin. Tai siinä vaiheessa, jos menee vaikka kortti, tai se akka lähtee, tai se ukko lähtee, niin alkoholistihan voi olla pitkiäkin aikoja juomatta todistaakseen, että ei mulla ole mitään ongelmaa. Että tää on niinku ihan tuon mielisairaan puolison kuvitelmaa, että mulla nyt joku päihdeongelma olisi. Mä oon puoli vuotta tässä, kun on kortti narulla, niin täysin selvä. Raivoraittiina ehkä, pikkusen kitkerää saattaa olla se käyttäytyminen, mutta minä en juo. No, sitten loppuviimein kuitenkin se on mahdoton yhtälö, että ne selvät ajat kuitenkaan niin kun pysyis kovin pitkinä. Pikkuhiljaa ne pienenee, kun tämä spiraali kiertää ympyrää, niin tämä kiertää aina vaan pienemmäksi tämän alueen, missä on tämä en juo vaihe. Ja sitten se, että miten tässä voidaan niin sitä juomismäärää, kun toleranssithan kasvaa aina, kun mitä kauemmin sä juot, niin sitä kovempia on toleranssi. Jos vastaanotolle tulee ihminen, joka puhaltaa 3 promillea, niin voidaan niin olettaa ihan heittämällä, että sillä ehkä saattaa olla jonkunlainen kyseessä joku toleranssin kasvu, että se pystyy niin tuommoisessa kaasussa olemaan vielä hengissä. Tai sitten 1,5 promillea puhaltaa ja näyttää ihan selvältä, toimii täysin niin kuin normaali ihminen. Ja jos semmoinen, joka ei ole päihderiippuvainen, ottaa 1,5 promillen känni, niin kyllähän sitten niin huomaa, että se ei niin pysy edes pystyssä. Mutta meikäläiset, täysin toimintakykyisiä. Vielä lähdetään töihin. Täysin kaikki ok. Mutta se, että se juomisen määrä, huolimatta siitä toleranssin kasvusta, niin on sellainen, että siihen me ei voida tuijottaa, vaan se on se, miten paljon se päihde pyörittää omaa mieltä. Eli jos mä juon vaikka vain 1 kaljan joka ilta tai joka lauantai, ja mun on pakonomainen tarve saada se juua, se 1 kalja, niin siinä kohtaa se pyörittää mun mieltä niin paljon, että mun kannattaisi miettiä, että onko mulla päihderiippuvuus. Sitten se mitä tulee siihen läheisten sairastumiseen siinä rinnalla, niin
tämä spiraali, mikä tässä porautuu tänne alaspäin, niin tämä ajanjakso, että päästään tänne, saattaa kestää vuosia, jopa 10 vuosia. Ja jos tämä sama setti tapahtuisi 2 viikossa, että meidän läheiset näkis minut nyt ja sitten ne näkis minut siinä pisteessä, missä mä oon sen 10 vuoden ryyppäämisen jälkeen. Jos se ikkuna olisi 2 viikkoa, niin kukaan läheinen ei olisi niin kaistapäinen, että se jäisi katsomaan siihen parisuhteeseen tai sen ihmisen lähipiiriin, oli se rooli sitten mikä tahansa. Ne nostaisi kytkintä. Mutta kun tämä aikaikkuna on näin pitkä, niin ne läheiset, me läheiset, sairastuttaa siinä matkalla, toinen enempi ja toinen vähempi. Ja sitten se sairastuminen on mahdollista jo siellä lapsuudessa, niin kuin mulla itselle on käynyt, että en joutunut myöntämään sen, että on syntynyt alkoholistiperheeseen ja kasvanut sitä myötä hyvin semmoiseksi moniongelmaiseksi kimpuksi. Ja tämä kaikki, mitä tästä aihepiiristä pystyn peilaamaan teille, niin mä olen sen tutkinut itteni kautta. Että ongelmia on löytynyt kyllä joka lähtö. Mutta nyt tällä johdatuksella niin lähdetään tähän infoon. Ja Misa, olepas hyvä. Elikkä tervetuloa tänne Minnesarastuksen infoon. Olen Misa ja alkoholisti. Raitistuin vuonna 2016. Pääpäihteenä oli alkoholi. Ryyppäsin tanakasti vuosikymmeniä alkoholistisesti. Ainakin 13 vuotta. Sitä on vaikea sanoa, kun se raja aina häilyy, mitä enemmän sairautta tutkii ja omaa storia tutkii, niin sen kauemmin, sen aikaisemmassa vaiheessa se on itse asiassa alkanut tai tiedostaa sen itse. Et siinä vaiheessa, kun mä tulin itse hoitoon, niin mä olin sitä mieltä, että mulla oli se viimeinen 5 vuotta mennyt vähän lujempaa ja se viimeinen 10 kuukautta oli semmoinen lipsaus, mutta kyllä siinä oli 13 vuotta juotu alkoholistisesti tanakasti ja tehty kaikki temput, mitkä on omaa moraalia vastaan sen juomisen seurauksena ja kaikki negatiiviset seuraukset paina päälle sen verran, että läheisten painostuksesta menin hoitoon. En tosin raitistuakseni. Suunnitelmissa oli, että käyn Minnesota-hoidon perushoitojakso 28 päivää, jotta mun pääni selkiää, kun mä olin huomannut siinä vaiheessa jo, että päissään oli vähän semmoisia ideoita, jotka ei sitten niinku selvittyä tuntunut niin hyviltä. Ajattelin, että jos nyt mä teen itsarin, että mä nyt vedän itteeni kiikkuun sitten tämmöisessä känni-epätoivossa. Että se pää saadaan selväksi ja sitten tein sen itsemurhan, mutta sitten sillä hoidossa yllätys raitistuin 3. viikolla ja sillä tiellä ollaan. Eli 8. vuosi on raittiutta menossa. Vuodethan toki ei siellä selän takana laske, vaan yhtä lähellä on katastrofi kuin niillä, jotka on raitistunut tänään, eli 1 huikan päässä ja päivä kerrallaan mennään. Mutta lähdetäänpäs käymään vähän tätä, mistä haluan, missähän mä seison, mä näkisin tonne näkyy tuossa screeniin. Äläpäs kuule, huolehin tästä kameramiehen hommasta. Hyvä. Eli käydään käsitteitä läpi ensin, koska tässä tulee paljon puhetta ja pulinaa, niin että mistä puhutaan. Päihderiippuvuus. Tahdonalainen kontrolli päihteeseen heikko ja diagnostiset kriteerit, jotka käydään myöhemmin, niin ne täyttyy. Eli tämmöinen päihderiippuvainen ei pysty, sillä on turha sanoa korkki kiinni. Kun me puhutaan päihderiippuvaisesta, niin se sairastaa päihderiippuvuutta eikä pysty itse hallitsemaan päihteiden tai pelaamista juurikaan. Ja
tämä johtaa hoitamattomana ennenaikaiseen kuolemaan, tavalla tai toisella. Sitten puhutaan haitallisesta käytöstä, johon kuuluu esimerkiksi suurkuluttajat, jossa juomismäärät voi olla hyvinkin suuria, mutta pystyy rajoittamaan sitä päihteen käyttöä oma-aloitteisesti. Jos on jotakin, mulla esimerkiksi oli mun parasta oli aikoina 90-luvulla, me mellastettiin tuolla Helsingissä ja juotiin paljon molemmat. Joskus hän jo jopa enemmän, mutta sitten ikä alkoi tulemaan pikkusen lisää ja velvollisuudet kasvo, krapulat paheni, niin hän ihan automaattisesti vasta tullessa muuta, niin se niin kuin rauhoittui se käyttö. Kun meikäläisellä taas tuntui, että se lähti niin kuin, se vain kiihtyi. Että tavallaan negatiiviset seuraukset, ne vaikka huomasi, että krapulat pahenee ja akka käkättää ja yksi akka lähti ja toinen lähti ja kolmas lähti, niin se ei silti, se ei missään vaiheessa ei niin kuin, se juominen vähentynyt, vaan se siis niin kuin lisääntyy. Sitten on riskikäyttö. Haittoja ei ole eikä riippuvuutta, mutta se voi silti olla riskikäyttö, koska se voi kompastua tuolta nakkikioskijonossa jonkun nyrkkiin tai liukastua liukkaalla jäällä. Ja sitten on kohtuukäyttö. Ja kohtuukäytössä on nimenomaan, kun tämä kohtuukäyttötermi on mun semmoinen lempilapsi. Aika moni meidän potilaista sanoo, että he on kohtuukäyttäjiä. Tai mun mielestä tämä ihminen, joka on oikea kohtuukäyttäjä, niin se ei käytä sitä termiä. Tämä on niin kuin alkoholisten keksimä termi, tämä kohtuukäyttö, jolla yritetään peitellä sitä omaa alkoholismia. Koska kohtuukäyttäjällä ei ole minkään näköistä, se ei pyöritä sen mieltä millään tavalla tämä päihde. Että se juo, jos se juo, tai on juomatta, jos se on juomatta. Se ei aiheuta sille minkäännäköisiä säläreitä tai että jos ollaan suunniteltu vaikka, että no ensi viikonloppuna ne häät, missä on alkoholia tarjolla, ensinnäkään se ei sitä edes kiinnosta, että onko se alkoholia vai ei, mutta okei, häissä normaalisesti on. Ja jos viime hetkellä lapsenvahti peru eikä sinne päästäkään. Kohtuukäyttäjä voi olla, että no voi harmi, että olisi ollut kiva mennä sinne häihin, mutta ei tässä ole mitään mahda, että jäädään kotiin. Jos se on päihderiippuvainen, niin kun se on viikon siellä odottanut sitä, että kun päästään sinne, jos se peruuntuu viime hetkellä, se tavallaan se tilaisuus, jossa se tietää, että se olisi päässyt dokaamaan, niin se aiheuttaa tavalla tai toisella katastrofia, koska se maailma romahtaa. Ja tässä päihderiippuvuus, haitallinen käyttö ja riskikäyttö, ne on kaikki ongelmakäyttöjä. Ne rasittaa terveydenhuoltoa ja jonkun verran poliisia ja muuta. Mutta me puhutaan nyt sitten tässä, kun lähdetään eteenpäin tästä päihderiippuvuudesta. Eli siitä noin 10% väestöstä, jotka sairastaa päihderiippuvuutta, jolla ei ole kontrollia siihen päihteiden käyttöön, ja joka johtaa ennenaikaiseen kuolemaan ilman hoitoa. Ja sitten on vielä absolutismi. Siellä lukee raittius vapauspäihteestä. No se on sitä, mitä me tällä hoidolla tavoitellaan, eikä täysraittiutta. Kyllä. No niin, sitten sairauskäsite ICD-10 mukaan vähintään 3 seuraavista on todettu yhtäaikaisesti vähintään kuukauden ajan tai toistuvia lyhyempiä jaksoja. Ja siellä on voimakas himo, pakonomainen halu ottaa päihde. Tämä pakonomaisuus on se varmin merkki, kun se ei voi olla. Se on pakko vetää se viimeinen kalja. Kyky hallita sitä aloittamista, lopettamista ja määrää on heikentynyt. On niitä lupauksia, että minä lopetan, että tänään en juo 3 ja lähti lapasesta ja mennään yhdelle ja tullaan viikon päästä takaisin. Krapulat kovenee ja pahenee ja pitenee. Sietokyky kasvaa, tämä toleranssi kasvaa, niin kuin Sanna sanoi tuossa, että jos vastaanotolle tulee potilas, joka pystyy puhaltamaan 3 promillea ja kävelemään, olemaan vielä niin kuin suht normaalin oloinen, niin siinä on kyllä vahva epäilys herää, että hän on päihderiippuvainen, koska 3 promillen humalaan ei päästä millään liköörikarkin syömisellä tai champagnen tissuttelulla, että siihen tarvitaan päiväkausien juominen, yhtäjaksoinen juominen, että se ei muuten toimi. Tai saa siinä nukkua välissä. Mutta sehän se oli itselläkin sillä lailla, muistan kun mä join ensimmäisen kakkospäivän, mä olin ylioppilaskirjoituksen juhlimassa ja seuraavana päivänä päätettiin vielä jatkaa. Niin mulla oli semmoinen olo, että mä osaan lentää. Mä vedin sen ensimmäisen kakkosen. Toisen päivän humaa ensimmäisen kerran, kun se jysähti päähän. Mä muistan koko loppuelämäni sen. Mun isosiskon kaveri tarjosi mulle kossupullosta paikallisjunassa huikaa. Mä otin sen huikan, niin sehän ei käynyt poskissa ollenkaan.
osasin lentää. Juman kekka toisena päivänä pystyi juomaan tuplat mitä ensimmäisenä päivänä. Se oli aivan käänteentekevä kokemus, mikä sitten johti siihen, että tänä päivänä mä oon täällä töissä. Ja sitten tämä käyttö muuttuu elämän keskeiseksi asiaksi. Eli se juomisen suunnittelu, mietitään koska voidaan juoda, mistä hankitaan viinaa, mitä mä selitän Nakalle, että mä lähden. Mulla on ollut sellaisia tilanteita joskus, tätä mä aina sanon, että kun se aika, että koska mä olen alkoholistisesti pitenee, niin kuin tuntuu, että joka kuukausi, koska näitä juttuja itselle nousee mieleen vieläkin. Ja esimerkiksi, että jos oli jo sopinut kundien kanssa, että nähdään baarissa kello 8:30 perjantai-iltana. Ja tiesi, että silloin se tyttöystävän kanssa homma ei tule toimimaan, lähtölupaa ei ole. Niin alkoi keskiviikkona jo virittelemään pientä riidanpoikasta. Heitti sen siemenen sitä riidasta siihen. Sitten torstaina pikkusen jatkoi sitä. Sitten perjantaina katsoi, että kello on 4, nyt pitää ruveta lyömään sitä hönkää niin, että 8:30 aikaan pystyi lähteä kämpiltä. No vittu, minä menen sitten ihan samaan puun ja sitten sai tavallaan syyn ryypätä. Tai sai luvan lähteä. Ja sitten käyttö jatkuu, tämä on yksi, että käyttö jatkuu, juominen jatkuu, vaikka ne negatiiviset seuraukset tulee ihan, sä näet ne, sä huomaat mitä tapahtuu ja sä tiedät, että viimestähän tämä johtuu, mutta silti heräät se kaljanassa kädessä. Ja siinä on sitten alkoholin käyttäjäryhmien osuus työikäisistä. Eli kohtuukäyttäjiä on 60%, suurin osa väestöstä. Osaa ottaa ihan nätisti, ei mitään sanomista. Suurkuluttajia on 20% ja alkoholiriippuvaisia meikäläisiä on 10% ja sitten on täysin raittiita 10%. Että niin kuin suurin osa ihmisistä osaa käyttää alkoholia hyvin, mutta se, että niin kuin se mitä me keuhkotaan täällä aina tai se asia mitä me viedään eteenpäin, että sinne 10% meidän pitäisi päästä oikeaan hoitoon silloin kun me halutaan. Eikä meidän tarvitsisi maksaa sitä itse. Se on verinen vääryys suomalaisessa sivistysvaltiossa. No historiaa. Tämä nimensä mukaan tulee Minnesota osavaltiosta Yhdysvalloista ja se alkoi kokeiluna silloin tuossa 50-lukujen taitteessa, kun AA-järjestö oli perustettu noin 10 vuotta aikaisemmin ja siellä oli raittiita alkoholisteja ja valtiovalta huomasi, että hän raitistuu sieltä ja ne päätti sitten tehdä tämmöisen kokeilun, jossa tästä AA:n avulla raitistuneet sai perustaa tämmöisen ohjelman alkoholisteille, työikäisille alkoholisteille. Alettiin näkemään, että alkoholi on todellinen ongelma ja ne sai ikään kuin vapaat kädet tehdä sellaisen projektin, millä voitaisiin auttaa juovia alkoholisteja. Ja työntekijänä oli toimiva alkoholisti ja hoidossa muutama potilas. Ja 4 kohdasta koostui alun alkaen tämä, että käyttäydy vastuullisesti, osallistu AA-ohjelmaan, käsitteleviin luentoihin, keskustele muiden potilaiden kanssa ja sijaa vuoteessa. Mun mielestä se on ihan kohtuullisen hyvä lähtökohta. No, sitten mennään hoitomallin keskeisiin periaatteisiin, eli mitä täällä, miksi tämä on hyvä hoito, minkä takia täällä ihmiset raitistuu. Riippuvuus on sairaus. Tämä on ihan oikea sairaus. Ja sitten kun siinä on semmoinen homma, että meikäläinen ainakin kuuli aika monta kertaa juovaan aikaan sen, että no laitat sen vittu sen korkin kiinni. Se on niin ärsyttävää. Siis se on pahinta mitä voi sanoa juopolle. Että laita se korkki kiinni. Kyllähän sä pystyt. Se on sama kuin sanois diabeetikolle, että no säädäpä nyt saatana sitä insuliinia sitten. Niin, tuonne someen tiedoksi. Mä osaan puhua ihan nätistikin, mutta kun mä puhun tästä alkoholismista ja riippuvuussairauksista, mutta lipsuu kirosana. Jos jotakin ahdistaa, niin vaihtakaa kanavaa. Niin se todellakin on siis sairaus. Se ei ole meidän hallinnassa. Mä oon saanut yksi parhaimpia neuvoja, mitä mä oon saanut omaa pahempaan aikaan. Se oli mun isäni. Tarkoitti hyvää, aidosti. Että juo vaan joka toinen päivä, niin ei tule putkia. Että tämmöisiä. Tästä voi toipua.
Ihan oikeasti. Meillä on täällä paljon esimerkkejä. Tästä voi toipua, mutta tästä ei parannu koskaan. Ja kaikki raitistuu. Joka ikinen päihderiippuvainen raitistuu, mutta jotkut jopa eläessä. Ja me ollaan helkkarimoisessa vähemmistössä, siis me raitistuneet alkoholistit. Suurin osa, pitkästi yli 90% raitistuu vasta siellä mullan alla. Mikä on, niin kuin, on surullista. Tämä on työikäisten suurin tappaja. 2000 vuosittain menee tähän. Ja tämmöinen, kun puhutaan raittiudesta käsitteenä, niin se päihteettömyys tai pelaamattomuus, niin se on perusta sille. Mutta se ei suinkaan ole se koko talo. Ajatellaan, että varsinkin somessa paljon lukee, että mä oon ollut raitis 4 päivää. Sä et ollut raitis vittu sekuntiakaan. Sä kun sä oot raitis, niin puhutaan tunne-elämän raitistumisesta, kun sulla on helppo olla ilmaista päihdettä. Kun ollaan juomatta tai käyttämättä, niin se on, eikä olla raittiita, niin se vasta se on venkoilua. Se on, niin kuin, se on maailman eniten perseestä oleva olotila, koska sun koko elimistö huutaa sitä päihdettä tai viinaa. Sitä sä haluat. Ja sä oot luvannut sille käkättävälle akalle, että sä et juo. Se on ihan hirveä. Siinä on pakko saada se riita-aikaa, että pääsee. Siinä on pakko saada vaikka avioero, että pääsee dokaamaan. Koska se on kauheaa. Olla juomatta tai olla raittiinen on 2 aivan eri asiaa. Ja raittiuden perusta on se, että sä oot päihteetön. Että sun pää on selvä, jotta sä pystyt kokemaan ja näkemään niitä tunteita. Ja sä opit, että jumalauta negatiivistenkin tunteiden kanssa pystyy elämään, että ne tulee ja ne menee. Ennen vanhaan, kun tuli mikä tahansa tunnereaktio, negatiivinen tai positiivinen, niin siihen piti ottaa vähän huikkaa. Ja pikkuhiljaa, kun sitä juo tarpeeksi, niin tavallaan ne tunteet on kaikki tapettu. Et sen takia tämä päihteetön ja pelaamaton elämäntapa se on perusta. Mutta se on vaan perusta. Ja raittius on sitten se, missä tulee seinät ja jääkaappi ja ilmastointi ja katto ja koko talo. Ja silloin se elämä muuttuu. Silloin se on tunne-elämä, raitistuminen on tapahtunut ja silloin se raittius on helppoa. Se ei ole sitä hampaat irvessä kärvistelyä tai sitä suomalainen hyvä sana on tämä raivoraitis. Se tulee sitä kuivahumalikosta, joka on kireä kuin viulun kieli. No koska tämä päihderiippuvuuden ja seurauksethan ulottuu kaikille elämän osa-alueille, niin silloin hoidon pitää napata, ottaa koppi koko paketista. Ja meillä hoidossa olevia potilaita nimitetään potilaaksi, ei asiakkaaksi 2 syystä. A, tämä on sairaus, niin silloin siinä ollaan potilaita, ja B, ei asiakkaaksi sen takia, että on olemassa sellainen lause, kun asiakas on aina oikeassa. Meillä on potilaita, niin vältytään siltä. Ja sitten hoidollinen ympäristö on erittäin tärkeä, että se on kaunilla, rauhallisella luonnon paikalla. Nyt mä sanon tämän varmaan somessa nyt kaikki kotilääkärit, ottakaa Google esiin. Tämä on nyt sitten hirvittävästi yksinkertaista. Mutta aivokemiallisesti homma toimii niin, että sen takia tämmöinen luonto ja rauha ja tämmöinen on oikeasti tärkeää. Mä oikaisen nyt tosi paljon, että jos siellä on aivotutkijoita ja muita, niin jättäkää ne kommentit kirjoittamatta. Mutta tämmöinen luonto, esimerkiksi luonnossa kävely ja järvenrannalla olo, niin se lisää serotoniinia meidän aivoissa. Serotoniini on tavallaan se lähde sille tyyneydelle ja rauhallisuudelle, mikä me raittiudessa etsitään. Mielen rauha on lähinnä, mikä kuvaa sitä raittiutta. Kun sitten taas dopamiini on se, mitä me saadaan tämmöisistä nopeista hommista, niin kuin laskuvarjohypystä tai viinasta tai seksistä tai pelaamisesta, mikä tuo sen nopean mielihyvän tunteen. Ja sitten kun sitä nopean mielihyvää me lähdetään metsästämään liian kauan, aina toista. Me pitää saada isompia annoksia, että me saadaan sama dopamiiniryöppäys. Niin se me vaikuttaa meille pikkuhiljaiseen epätoivoon. Niin sen takia tämmöinen luonto on niin kuin aivan loistava serotoniinin lähde. Saa nähdä monta kommenttia tulee tuolta. No sitten syyttely ei johda mihinkään. Tämä ei ole kenenkään syy. Tämä ei ole sen syy, että minulla ei ollut pienenä vihreitä sukkia tai Nintendo Switchia. Tämä on sairaus. Ja kun päihderiippuvainen ymmärtää sairastavansa sairautta, niin se helpotuksen tunne on aika kova. Se ei tarkoita sitä, että se pääsisi sen sairauden taakse piiloon. Kyllä se joutuu kohtaamaan aika niin konkreettisesti tässä hoidossa niin kuin ne juomisen seuraukset. Mutta se, että se ymmärtää olevansa sairas. Mulla oli semmoinen
loppuaikoina varsinkin, niin mä en ymmärtänyt enää omaa itseäni. Mulla oli vaikea katsoa peiliin. Mä en tajunnut omaa käytöstäni. Että minkä takia mä toimin näin. Niin hoidossa, kun mä sain tietää, että se on oikeasti sairaus, niin se helpotti paljon. Se tavallaan avaa sitä polkua sille toipumisen tielle. No, riippuvuussairaus on primääri, itsenäinen, krooninen ja etenevä sairaus. Kyse ei lähtökohtaisesti ole oire jostakin muusta sairaudesta. Joten riippuvuuden hoidon on oltava ensisijainen kohde. Tähän varmaan mennään vähän myöhemmin, mutta nimenomaan se, että mikä tahansa psykiatrinen diagnoosi, masennus, kaksisuuntainen mielialahäiriö, paniikkihäiriö, unettomuus, nämä tulee meille niin kuin kaupan päälle tuosta päihteiden käytöstä. Niin ennen kuin niihin päästään pureutumaan, niin se päihderiippuvuus pitää hoitaa siitä pois. Ja siihen me täällä keskitytään. Ja sitten kun taikaiskusta aika monella nämä masennukset ja paniikkihäiriöt ja unettomuudet häviää samaan syssyyn. Ja hoidon tehtävä on motivoida potilas. Kun aina sanotaan, varsinkin sinne someen sanotaan aina, että ei kannata lähteä hoitoon niin kuin itse haluaa raitosta. Hevon paskat. Jonkun pitää haluta. Vaimohalu riittää, pomohalu riittää, lastenhalu riittää. Jos jollakin on motivaatio, että tuon retalle pitää saada hoitoa, niin se riittää. Täällä hoidon yksi tärkeimpiä tehtäviä on saada se potilas näkemään, mitä se juominen on tehnyt. Avata sille valinnan mahdollisuus. Minä voin, että sillä on se hoidon jälkeen mahdollisuus valita. Ja se tietää, mihinkä se polku vie, jos se jatkaa juomista. Ja se näkee sen toisen polun, mihin vie, jos se jatkaa raitista elämää. Se on niin kuin, ja ymmärtää sen, että se raittiuden hoitaminen on sen niin kuin ensimmäinen tehtävä. Se on meidän hoidon tärkein tehtävä. Sytyttää se halu, se toivo ja päästä siihen toipumisen polun päähän. Kyseessä on kemiallinen riippuvuus, joka tarkoittaa sitä, että mikä tahansa keskushermo on päihdyttävästi vaikuttava aine. Muun muassa mielialalääkkeet, se aktivoi sairauden. Päihdettä ei voi vaihtaa toiseen. Mä olin juova aikaan kokkelin ja otin vähän kokaiinia. Ja mä mietin sitä, että tää tuntui niin hyvältä, että mun on pakko olla varovana, tätä mä en voi jatkaa. Mutta samaan aikaan mä vedin 2 litraa viinaa päivässä. Ja niin kuin mä en huomannut sitä, että se voi ehkä se viinakin niin tuoda niitä ongelmia. Mutta mä olin jotenkin ylpeä itsestäni, kun mä en sitten ratkennut kokainiriippuvaiseksi, vaikka kun se tuntui niin hyvältä. Mutta tämä ongelma, mikä tässä on, että sitä puhutaan kyllä tuossa vähän myöhemminkin, mutta nimenomaan se, että kun me ollaan raittiita ja me ollaan päihteettömiä, niin silloin mikä tahansa aine, mikä tahansa keskushermostoon vaikuttava aine, laukaisee meidän päihderiippuvuuden. Ja se on tänä päivänä aikamoinen ongelma, kun jos menee lääkäriin, taas tuolla joku riehantuu. Jos menee lääkäriin ja valittaa, että pikkuvarpaan kynny on tulehdus ja sieltä saa saatana opamuksen. Jos menee valittamaan unettomuutta tai masennusta tai pahaa oloa lääkäriin, niin kysyy, että no paljonko sinä käytät alkoholia. Päihderiippuvainen sanoo, että minä juon 2 saunakaljaa ja se saa ne lääkkeet sieltä, meillä on sekakäyttäjä. No sitten, raitisalkoholisti menee sinne ja silläkin voi olla masennusta tai unettomuutta ja muuta. Ja se valittaa sitä. Ja jos se ottaa nyt sit siihen unilääkkeen, vaikka se ottaa siihen unettomuuteen, elämässähän voi tulla hankalia tilanteita myös raitistumisen jälkeen. Niin jos se ottaa sitä vaikka ketopinoria, unilääkettä siihen, niin se laukaisee sen päihderiippuvuuden. Sama on kovissa särkylääkkeissä. Se on ihan todellista, siinä on pidettävä, siinä on oltava tarkkana, jottei vahingossa sitten tavallaan laukaise sitä. Ja se päätyy aina siihen alkuperäiseen pääpäihteeseen. Eli jos minä ottaisin nyt hammassärkyä, mikä se on se yleisen hammassärkyyn myöttävä kodeinipohjainen lääke? Panakodia. Niin sitä ei mentäisi kovin pitkään, kun mulla olisi kaltelasi kädessä. Ja kaikilla yhteiskunnan tasolla on tarvetta sen sairauskäsityksen niin kuin ymmärtämiseen. Että paljonhan on vielä, mä eilen keskusteltiin yhden toimittajan kanssa, niin sanoin, että jos päihderiippuvuuteen suhtauduttaisiin samalla tavalla kuin rintasyöpää, niin tämä homma olisi helpompi.
Että tämä ei johdu siitä, että me halutaan pitää hauskaa tai meillä ei ole selkärankaa. Se on ihan oikea sairaus. Mä oon aina sanonut, että silloin kun juo kunnolla viinaa, niin kuin meikäläiset juo, niin se on hauskuuden vastakohta. Mä oon kova Harry Potter-fani ja mä luin kaikki ne Harry Potterin kirjat heti kun ne ilmestyi aina. Olin jonottamassa niiden pienten lasten kanssa. Sitten se on se ankeuttaja. Se ankeuttaja on semmonen otus, joka tulee sun lähelle ja kun se tulee sun lähelle, niin sä alat tuntemaan niin, että sä et voi koskaan eläissäsi tuntea enää iloa. Etkä mitään positiivisia tunteita. Tarpeeksi kun tinttaa viinaa, niin tulee ihan samanlainen olo. Mä mietin, kun mä luin sitä kirjaa silloin, että mulla on just tämmönen olo. Että mä en voi ikinä tuntea enää iloa. Että sä oot semmosessa tunnelissa, mistä ei näy vittu valoa. Ja sitten kun sä yrität raitistua itse, sä oot ollut se 4 päivää raittiina, eli siis väkisin vetänyt, niin se olo on vielä pahempi. Ja siinä tulee semmoinen voimaton, ihan niin kuin järjetön olotila. Ja sitten sä häpeät sitä, sä et uskalla kertoa sit kelle. Sitä tehtäis nyt on muuta keinoa saatana, kun vetää aivot kuuhun ja noin piiput suuhun ja aivot kuuhun. No tämähän on sitten olemassa kaikissa yhteiskuntaluokissa. Mikään sosioekonominen status ei suojaa tältä sairaudelta. Että yhtä hyvin herra kuin naari napsahtaa siihen. Ja vaikka olisi kuinka tahdonvoimaltaan voimakas henkilö, voi olla maratonia, akateemisesti hyvin korkeasti koulutettu ja opiskellut ja tehnyt ja pystyy ja on, niin tätä ei tahdonvoimalla hallita. Sitä korkkia ei saa kiinni. Ja täällä hoito perustuu, tärkeimpiä kulmakiviä on vertaistuki. Kun näkee, että täällä on muita, kuulee muiden tarinoita ja niissä alkaa olemaan ihmeellisiä samanlaisuuksia sen oman tarinan kanssa. Se herättää sen toivon. Se herättää ajatuksen siitä, että jos toi on sen, niin ehkä mäkin voin. Ja sitten vielä kun potilaat tulee eri aikaan, että samassa ryhmässä on potilaita, jotka on ollut jo 3 viikkoa, jotka on viimeisellä viikolla. Siinä on ensimmäistä 3 päivää tärisevä potilas, niin sehän näyttää se 3 viikkoa sisällä ollut potilas niin kuin raittiuden veteraanilta jo ja ajattelin, että vitsi tota kohti mä haluan mennä tonne, mä ehkä pääsen joku päivä. Mutta vertaistuki on oikeasti, se on se koko homman ydin. Ja kyseessä on todellisuusterapia. Ja jota hoidetaan sairautena. Ja hoitomallin mukaan potilas ei ole vastuussa siitä sairastumisesta. Se ei ole kenenkään syy. Mutta jumalauta se on vastuussa sen sairauden hoitamisesta. Mulle on sanonut useampikin potilas, että jos on käynyt Minnesotahoidon ja retkahtaa, niin ei voi koskaan ryypätä rauhassa. Koska ne tietää sen, että jos perushoidon jälkeen lähtee ja alkaa vetämään, niin se on tietoinen valinta. Se ei ole enää, että voi minua raukkaa, minä repsahdin, minä olen sairas. No, sulla on työkalut, jotka sä valitset olla käyttämättä. Toki päihderiippuvuus on tosi salakavalla ja tosi ikävä sairaus, että mulla on joku muutama vuosi sitten, se on niin kuin tekoäly, se kehittyy, että semmosia, että jos on tullut suoraan juomishimoja, niin ei ollut kertaakaan. Koko raitteiden aikana. Mun raitteus on ollut helppoa, mutta mä oon kyllä aika tiukasti hoitanut sitä, että mä kävin yli 200 lisäpäivää. Niin mutta muutama vuosi sitten tuli semmoinen ajatus, kun mä oon suunnitellut eläkepäiviä tuolla Tansanian mafiasaarella ja perustasin sinne semmoisen pienen mehubaarin ja siellä oli tuoreita hedelmiä ja muita, että se puristettua mehua tehdä turisteille ja olisi semmoista letkeitä ja lämmintä, että ei niveliin koskisi, kun on 70 tai 75. Ja silloin nousi semmoinen ajatus mun mieleen, että voisikohan ottaa siellä sitten, voisikohan siihen mehusekaan laittaa vähän rommia. Mä mietin sitä ajatusta, se nousi mun päähän, että tää ei ole kyllä mun ajatus, että tuli jotenkin, että tää tulee jostakin niin kuin ulkoa. Ja heitin helvettiin sen ja soitin saman tien mun kaverille, joka oli mun kanssa yhtä aikaa hoidossa. Juttelin tosta ja mietin sitä sitten, että jos mä olisin antanut itselleni luvan ajatuksen tasolla, että kyllä mä voin nyt sit 30 tai 25 vuoden päästä, ja mä vaan ottaisin
Ja mä olisin ollut alta puolesta tunnissa baaritiskillä, koska se lupa olisi annettu. Et sitten, että onko se aika 20 minuuttia vai 25 vuotta, niin se on pelkkä detalji. Että tavallaan se, kun ne työkalut saa täältä ja sitä raittiutta oppii hoitamaan, niin se ei ole mitään ponnistelua hampaat irvessä tai joka päivä AA-kerhossa käymistä tai heilua tuolla AA-kirjat kädessä ja huuttaa Hare Krishna. Se on elämäntapa, joka alkaa, ei mulla Hare Krishnaa vastaan mitään, se on vaan semmoinen sanonta. Niin se on elämäntapa. Ja sinne pitää osata kuunnella itseä. Ja kun sen oppii, niin se on niin kuin polkupyörällä laskettelisi kesäpäivänä sitä asfalttitietä alaspäin. Kädet on pidettävä siinä tangossa, muuten menee mettään. Ja tietty nöyryys on oltava, nöyristelemätön nöyryys. Kokoonkohan mä taas aiheesta, onko mä missään siellä päin? Niin, eli silloin se on tämän hoidosta lähdön jälkeen tällä potilaalla, päihderiippuvaisella on vastuu siitä hoidosta. Mä kun menin kotiin sitten ja juttelin, mulla on erittäin läheisriippuvainen avovaimo. Kutsun häntä Riiviraudaksi, Hellittelyn nimenä, niin mä sille sitten kerroin Minne huumassa ja iloisena, että kuinka minä nyt ymmärrän tämän raittiuden, että se on minulle tosi tärkeää. Se sitten kysyt, onko se tärkeämpää kuin lapsi? Minä heti, että on! Eikä kerinyt sitten kertoa sitä, että sen takia, että jos minulla ei ole raittiutta, niin minä en pysty olemaan isä, eikä lapselle ei ole isä, että kaikki menee jossain maan raittiutta. Siinä vaiheessa mä sanoin, että kyllä on, että raittius on kaiken ykkönen, se heitti minua kahvinkeittimellä. No sitten, kuinka tämä etenee tämä sairaus? Jelinek oli 1940-luvulla kartoitti päihderiippuvuuden kehityskulun 3 eri vaiheeseen, varhainen, keskivaihe ja myöhäinen vaihe. Ja tässä ne tulee, täytyy katsoa, näkeekö mun silmät tätä. Varhaisen vaiheen kuuluu sietokyky kasvaa, muistin menetykset, päihdekeskeinen ajatusmaailma, juomisen kiirehtiminen, juo salaa. Toi salaa juominen on yksi perkele. Kaikki juopot tekee sitä. Ja se on, mä oon juonut iteltäni salaa. Mä muistan, mä olin keikalla. Joku trubadurikeikka. Naapurin oli syntymäpäivät ja siellä oli iso buffetti ja paljon juomaa ja kaikki maailman viinat, mitä voi niinku kuvitella. Ja oli sovittu Riiviraudan kanssa, että mä saan vetää lärvit, että ei ole mitään ongelmaa. Ja kyllä se tiesi, että kun mun päivittäinen annos oli tosi paljon ja sitten jos oli bileet, niin se oli vielä enemmän. Ja kyllä mä loppupeleissä tipahin minäkin. Siinä on mitään ongelmaa. Tein sitä soundcheckia siellä ja keksin, että multa puuttuu yksi piuha. Vaikka on mitään piuhaa puuttuu, koska mä tiesin, että kotona olisi rommipullo yhdessä kaapissa. Se rommipullo poltteli mua, vaikka mulla oli kaikki maailman viinat ja kukaan ei olisi vahtinut mua. Edes kiinnittänyt huomiota siihen, että paljon kun mä yli tiesin, että mä sammun. Niin mä juoksin sinne kotiin kauhealla kiireellä ja menin sinne kaapille, otin sen rommipullon ja menin niinku polvilleen tälleen vähän se piirrelin taakse takaamaan. Mutta saman aikaan mun avovaimo oli siivonut ja järjestellyt paikkoja, se oli jättänyt semmosen peilin niinku maahan. Niin mä näin semmosen peilin niinku maahan. Niin mä näin ketautumaan siihen, että näkee peilikuvassa. Mä näin niinku sivusilmällä itteni, kun mä join sitä rommia sen piirromin takana itseltäni piilossa. Vittu, mä muistan, mä olin niinku tosi tyhjä. Sitten mä yritin niinku unohtaa sitä, mä häpesin niin paljon sitä juomista, että mä yritin juoda itseltäni piilossa. Sitten minä olin hetkiä, että alkoi olemaan niinku, ettei niinku enää katso itseä peiliin ja miettii, että mitä vittua oikeesti? Come on. Ja sitten kun pääsi hoitoon ja näitä esimerkkejä tuli, niin voi vitsi, se oli niinku semmoinen maailman räjäyttävä, siis se oli semmoinen todella herättävä kokemus, että jee, nyt mä tajuan, että mä olin todella helpottunut, mä olin sillä, että jes, mä olen alkoholista, että please ottakaa mut tohon, koska jos mä olen alkoholista, niin mä oon hullu. No keskivaiheella on sitten kontrollimenetykset, syyllisyys ja katumus. Tämä syyllisyys kulkee ja katumus ja luvataan ja en enää ikinä juo ja ostetaan ja viedään vaimoa kampaajalle ja bla bla bla. Selitellään sitä juomista, kun on raskaat huvit, ja kun raskas työ, niin pitää olla raskaat huvit. Ja suomalaisilla on hyvä tämä, ihan niin kuin normi-ihmisilläkin tämä yleinen käsitys on tästä
että pitää nollata. Että jos on ollut niinku rankkaa ja muuten. Että sä oot niinku väsynyt lähtöön. Sulla on huono olo tai muuten, sä oot henkisesti tai fyysisesti väsynyt. Niin sä kaadat itseesi sammiollisen liuotinta. Ja kun sä herät siitä, niin sit sä oot niinku nollattu. Mun on vähän vaikea käsittää sitä, mutta ei kai se mitään. Arka puheenaihe aggressiivisuus. Että kun jos perheessä tai suussa on tai ystävä on, jolla on tämä, ja kun se ottaa puheessa, niin aika usein se tulee sieltä silmillä. Et vittu tää on, minä käyn töissä ja ne on minun raha, mitä se minun juominen sinulle kuuluu, että pitää huoli omista asioista. Ja tästähän pidetään kiinni aina viimeisesti, minä käyn töissä, en ole alkoholista. No, siellä on laskentatavasta riippuen 300–400 000 päihderiippuvaista työelämässä. Ja kyllähän suurin osa meidänkin potilaista, niin ne tulee työelämästä ja ne lähtee työelämään. No, vähentämislupaukset ei pidä, krapularyypyt, eristäydytään pikkuhiljaa. Ja se häpeä on se päällimmäinen tunne. Tämä häpeä on koko päihderiippuvuuden ajan. Niin se on se, mikä kivistää. No, sitten on myöhäinen vaihe. Eturivissä on vielä paikkoja. Niin, myöhäinen vaihe. Maantieteellinen pako. Se ei välttämättä tarkoita, että pitää vaihtaa kaupunkia tai maata. Meikäläinen olisi vaihtanut varmaan planeettaakin, jos olisi mahdollista. Mutta vaihdetaan työpaikkaa, vaihdetaan akkaa, vaihdetaan asuntoa, voi vaihtaa kaupunkia, vaihdetaan maata tai vaihdetaan maanosaa. Sillä ajatuksella, että minun päihteiden käyttö nyt sitten tästä, ne ongelmat jää sinne vanhaan paikkaan ja tässä uusi paikka, uusi elämä, uusi muija, niin se ei natkuta. Siellä menee puoli vuotta sen uuden muijan kanssa, mutta sitten se alkaa ne samat. Ne tuppaa olemaan sen verran kiukkuisia ne on naiset, että kyllä ne helposti rupeaa natkuttaa sitten samoista asioista, ainakin itse huomasin. Vaikeuksia töissä ja talousasioissa. Ja toihan on niin kuin, tunnettu fakta se, että siinä vaiheessa kun töissä rupeaa näkymään tämä päihderiippuvuus, niin silloin ollaan 10 vuotta myöhässä. Et niin hyvin tämä päihderiippuvainen pitää ne kulissit ja varsinkin se työpaikka, jumalauta, siitä pidetään kiinni. Ja se päihderiippuvainen on paras työntekijä, koska siinä tiistai-torstai välillä se tekee siinä 3 päivässä 2 viikon ja 3 miehen työt, koska siinä hyvitetään tavallaan se oma häpeä. Moraali luhistuu, itsetuhoinen juominen, ryyppäputket pitenee ja fyysinen rappio. No, perinnöllisyys. Tässä on tutkittu tätä asiaa paljon, koska tämähän on niinku iso juttu, että kuinka paljon se periytyy ja bla bla bla. No, mä en ole neurologi enkä perintötieteilijä ja tätä asiaa aika paljon tutkin tuolta internetistä ja semmoisen varman tiedon sain, minkä uskaltaa sanoa myös sosiaalisen median ja teille, että 50–70% on periytyvä. Ja alttius on geeneissä. On pitkälti perinnöllistä, millä tavoin kukin kokee päihteiden vaikutuksen. Siinä on se, että pienemmälle porukalle, noin 20% se ensimmäinen känni on semmoinen, niin kuin leffossa näkee, että auringonsäteet tulee taivaasta ja urutsoo, että se lähtee sitten saman tien. 80% päihderiippuvaisista tarvii sen pidemmän altistuksen sille päihteeseen. Mutta silloin kun tuo perimä on kunnossa ja saadaan kunnollinen altistus päihteeseen, niin sitten saadaan lopputulos tässä. Saadaan päihderiippuvainen. Perintötekijät vaikuttavat voimakkaasti alkoholin ja muiden päihteiden käyttöön. Niillä ei tosin ole paljonkaan vaikutusta alkoholin käytön aloittamiseen. Niin, että jos me asuttaisiin maailmassa, jossa ei ole päihteitä, niin meillä ei olisi päihderiippuvaisia, koska vaikka olisi kuinka hyvin ne perintötekijät olemassa, jos altistusta päihteeseen ei tule, niin ei voi muodostua päihderiippuvuutta. Muita alkoholin käyttöön selittäviä tekijöitä, kuten mielenterveydellisiä tekijöitä, voidaan pitää toissisijaisina. Tämä on niin kuin tärkeää ymmärtää, että sanotaan, että se on alkoholisti, koska ei se on alkoholisti, koska hän on alkoholisti, piste.
No, riippuvuussairaus sisältää kaikki ominaisuudet, mitä sairaalat voi odottaa. Sillä on aiheuttaja, se on perinnöllistä, sillä on tunnettu kehityskulku ja se on ennustettavissa, se etenee asteittain, siihen kuluu pitkä hoitoaika, siihen kuuluu vähäinen tahdonalainen tapahtumien kontrolli, hoitamattomana sitä aiheutuu 100% ennenaikainen kuolleisuus. No niin. Sitten puhutaan fyysisestä ja kemiallisesta riippuvuudesta. Elikkä fyysinen riippuvuus on elimistön tarve saada päihdettä. Ja päihderiippuvaisilla tapahtuu hermosolut-tasolla muutoksia, niin sanotut mielihyvän radat. Ne kääntyy tiettyyn asentoon. Ja yhden kerran kun se on tapahtunut, niin se ei uudelleen, se ei niin kuin poistu sieltä. Eli tällä hoidolla saadaan se tarve käyttää sitä päihdettä pois. Saadaan se valinnanvapaus. Mutta se kiitorata on siellä. Et kun siihen laitetaan yksi opamoksi, yksi diapani, yksi panakodi, niin se lähtee saman tien. Kemiallista riippuvuutta ei voi ohjata tahdonvoimalla. Se on sama kuin käytiin, että diabeetikolle sanotte seuraavaksi, että nyt se insuliini, niin säädät sitä vähän sen mukaan, miten syöt makeita. Alkoholisti ei voi tahdonvoimalla ohjata hermosolujensa reagoimista päihteisiin. Se on niin kuin päivänselvää kaikille. Ja psyykkinen riippuvuus. Se on kysymys addiktiosta tai addiktiivisesta käyttäytymisestä. Se on pakonomainen se tarve. Se, että vielä, mä muistan itse siinä juomisen niin kuin loppuvaiheessa, loppuluisussa, niin kun mä koko päivän joudun rakentelemaan sitä, nousemaan niin kuin sieltä helvetin epätoivosta, niin kuin se vähän vähempää epätoivoa, kunnes valot sammuu. Niin jos mulla jäi vaikka sinne jääkaappiin 3 tai 4 kaljaa, niin mun oli, jos mä satuin sammumaan niistä, niin mun oli pakko niin kuin käydä jossakin vaiheessa yötä juomassa ne pois. Koska se ajatus siitä, että ne on siellä ne kiusassa. Ja samoin se, että kun on vuosikymmeniä kuitenkin juonut ja tietää, mitä se on ja mitä siitä tulee, niin silti se suurin valhe, mikä siellä on se, että jos mä otan tämän yhden, niin mulla on vähän paranee. Että ehkä jos mä nappaan pikkusen, se seuraava on se. Me haetaan tavallaan sitä nousuhumalaa, mikä oli silloin 20-vuotiaana, että kun veti puolikka kossupuolella, niin oli sellainen olo, että kun olisi maassa kahvat, mistä nostaa, tai lähdettiin repimään koivuja juurineen irti, kun oli niin kuin hyvä fiilis. Sitä nousuhumalaa ei ollut enää 20 vuoteen, mutta meillä on silti sellainen ajatus, että jos mä otan tuon yhden, niin se saattaa siellä kulman takana olla. No sit, tämähän on nimenomaan se, kuinka me määritellään, että onko joku päihde riippuvainen, onko joku alkoholisti. Kuinka paljon se rasittaa sitä henkistä kapasiteettia, paljonko se pyörittää mieltä. Että jokuhan voi juoda paljonkin, jos ei ajata sille mitään. Päihderiippuvainen, niin kuin Sanna sanoi aluksi, se saa morkiksi, vaikka jos ei yhtään mitään. Se saa morkiksi pelkästään siitä, kun se tietää, että se juo liikaa. Se suunnittelee sitä juomista, se alkaa viimeistään keskiviikkona. Ja jos ei sitä tapahdu, se aiheuttaa, jos tulee este sille juomiselle, niin se aiheuttaa närää. Ja tavallaan niin kuin henkinen kapasiteetti jää kokonaan sen päihteen panttivangiksi. Se rupeaa sun ajatusmaailmaa 100% tavallaan siinä päihteessä, tavalla tai toisella. Ja psyykkinen riippuvuus on riippuvuutta ajatuksen tasolta silloin, kun juominen ei ole niin sanotusti aktiivista. Tämän takia esimerkiksi antabus on minun mielestä, ja se on tietysti looginen ajatus takana, mutta se on todella toimimaton ratkaisu. Koska siinä juomattomuus, jos ajatellaan raittius, on laitettu jonkun ulkopuolisen tekijän varaan. Et kun minä otan sitä antabusta, niin sitten minä en voi juoda. No sehän tekee sitä asiasta ihan hirveätä, koska se raittius ei tule tavallaan sen tunne-elämän raittiuden kautta sisältä. Se ei ole oma valinta, vaan mä oon ottanut sen perkeleen pilleri. Ja sitten mä en voi juoda. Ja sitä paitsi antamuksen läpikin voi juoda. Niin Matti Nykänen sanoi, että tulee vaan kauhia olo. Se antamus on toimimaton ratkaisu sen takia, että sillä on sitten, kun se on väkisin juomatta, niin vielä pahempi olo kuin että se joisi. Se pitää tulla sisältäpäin. Hoitoon lähdön ei pidä tulla sisältäpäin. Se voi se muija tai mies raahata sen puolisonsa niskasta tänne hoitoon. Ja laittaa ehdoksi, että se on jumalauta, erotaan meidät hoitoon. Meidän tehtävä tällä hoidossa on herättää se sisäinen halu, se ymmärrys ja se
motivaatio siihen raittiuden hoitoon. No sosiaalisen riippuvuuden tarkoitetaan, täällä on merkitystä sen takia, että jos esimerkiksi on kovin rikkonainen perhe tai kovasti koulukiusattu tai muuta, että kuinka aikaisin lähdetään altistumaan päihteeseen. Että onko esimerkiksi päihde semmoinen, että lähdetään himasta karkuun ja sitten juodaan vähän viinaa siihen helpotukseen. Sillä on merkitystä sen, että kuinka aikaisin altistetaan päihteeseen. Se, sillä tavalla, niin kun, että sitten jos se altistus tapahtuu aikaisemmin ja se on pitkäaikaista, niin saadaan sinne toki riippuvuus kyllä. Ja sitten varsinkin huumepiireissähän tällä on vähän sillä tavalla merkitystä, että ne on usein, kun huumeet on sitten vielä niin kuin lain ulkopuolella, niin siinä helposti muodostuu sitten se ystäväporukka niistä, jotka tavallaan se keskeinen sisältö ja se liima sen porukan sisällä on ne päihteet ja niiden hankkiminen ja se rikollinen elämä. Mutta meillähän on esimerkiksi sitten toi tukiasuminen sen takia, että tämmöisissä tapauksissa, oli se päihde mikä tahansa, mutta jos sitten siviilielämässä ei tue, että jos se on kovin päihdekeskeinen ja kaverit ja asuntoja, jos tullaan jostakin pulikämpästä tai että koko kerrostalo juo sitä kiljua, niitäkin on, niin meillä on sitten tuo tukiasumismahdollisuus, missä voi ottaa muutaman kuukauden tai vuoden, jos tarvii, ja niin, että pääsee tavallaan eroon siitä porukasta ja löytää ehkä sitten uudenlaisia raittiita ystäviä tätä kautta. Ja se on todettu, että se on aika tehokas. Riippuvuus on parantumaton, mutta hoidettavissa oleva sairaus. Se pysyy latenttina hoidon jälkeen. Se ei ole niin, että nyt kun mulla tulee 8 vuotta raittiita täyteen, että jos mä ajattelisin, että mä oon kohtuukäyttäjä, että kyllä mä voisin ne saunakaljat ottaa, niin se mun juominen jatkuisi niin kuin mä olisin juonut 7 vuotta. Eli mulla on aika monta esimerkkiä niin kuin läheltä, ei täältä, tuolta aikaisemmasta paikasta, niin jotka on päättänyt jossain vaiheessa, että hepä onkin kohtuukäyttäjiä. Se on nopea ja erittäin tuhoista tietä. 3 kuukaudessa päästään hiekkahoitoon. Edellytyksenä on pysyminen erossa kaikista päihdyttävistä aineista. Mikä tahansa päihde. Pääasiassa keskushermostoon vaikuttava lääke laukaisee saman tien. No sitten on korvaushoito. Näin nyt lyhyesti, että se on höpö hommaa. Että korvaushoitohan voisi ajatella, että jos on hirvittävän vaikeat vierotusoireet, että voisiko sitä sitten 2 viikkoa tai kuukauden pitäisi lasketella alas. Mutta nyt korvaushoitopotilaita on, niin ne on vuosikausia, jopa toistakymmentä vuotta korvaushoidossa. Se on kemiallinen pakkopaita. Raittiit, onko tää Viljasalta? Yes. Mutta meillekin voi tulla korvaushoitopotilaita, jos haluaa, niin että saa raitistumisen käyttöä ja päästään sitten korvaushoidosta eroon. Ja tämä on sanottu aika monta kertaa, että niiden päihteen korvaaminen toisella päihteellä ei onnistu. Päihderiippuvaisen kuva, kuinka se näkee itsensä? Sehän näkee itsensä James Bondina. Siellä ja tuolta se näyttää. Ja miltä se näyttää ulospäin? Sehän on vastuuntunnoton. Se kieltää kaiken. Hän eristäytyy yksin juomaan. Ja se on mielenkiintoista tämä yksin, kun mä oon niin pitkään, kun mä join, niin mä aina mietin, että se on mulle niin kuin sosiaalinen tapahtuma, että baaria ja rock'n'rollia, kavereita ja naisia ja hauska, niin kuin se olikin alkuun. Että mä en ikinä, että kuka juo yksin. Ja niin mä päädyin kiikkustuoliin. Saatahan 44-vuotiaana yksin join sitä. Eikä voinut luopua siitä päihteestä, koska mä ajattelin, että musta tulee joku saatanan diakoni. Että sit mä alan huutamaan sitä raittius Hare Krishna sanomaan. Mä pelkäsin, että musta häviää kaikki uskottavuus. Mutta siinä juomisen loppuvaiheessa musta oli hävinnyt ihan kaikki. Että sillä Ossi Osbourne on niinku teräkunnossa verrattuna, kun mä käpöttelin siellä. Että tavallaan raittiuden myötä ei joutunut luopumaan mistään, vaan saa sen palon takaisin, mikä oli joskus kauan ennen, kun päihteet se multa vei. Pakonomainen käyttäytyminen. No sit elää
oikeasti puutteellisessa todellisuudessa. Mulla oli just semmoinen olo, että ulkomaailma ei ymmärrä mua. Ei puhuta samaa kieltä. Ja se oli käsittämätön tunne. Ja yhä niin kuin enenevissä määrin. Että mä tunsin olevani omassa kuplassa. Pidetäänkö muuten kahvipaussa vai? Niin. Että se tuntuu. Se keinottelee, meillä on ihan vielä siinä. Ja se on tunnekylmä. Se on tietenkin tunnekylmä sen takia, että käyttää kaikkiin tunteisiin. Oli se hyvä tai huono tunne. Ja huikka pitää ottaa, jos ahistaa. Huikka pitää ottaa, jos on hyvä mieli. Huikka pitää ottaa, jos sukat ei löydy aamulla. Huikka pitää ottaa, jos sukat löytyy. Ja sehän se mielenkiintoista täällä onkin, koska tavallaan sitten kun niitä tunteita on dumpattu vuosikausia sillä päihteellä. Aina kun pikku ahistaa, pikku huikkarista mä uskon. Niin se pelko sitä negatiivista tunnetta kohtaan on paljon suurempi kuin itse asiassa siellä takana on se negatiivinen tunne. Täällä monta kertaa potilaiden kanssa on mukava nähdä, kun näet, että se näkee, kun se kauhu nousee. Sitten sanoo, että kuuntele sitä, että se on vaan ahistaa. Ei, se on tunne. Se on ihan oikea tunne, ei sinne kuole. Sitä on niin kuin aivan fiilistä, jumalauta, että mä selvisin. Sehän meni ohi. Tunteet tulee ja ne menee, mutta me ollaan niin kauan vedetty siihen pelkoon. Se tunne pelottaa enemmän kuin mitä se oikeasti on. Joku fiksu on joskus sanonut, että ei muuten pelättävää kuin pelko itsessään, varmaan se on sitä. No, ja sitten päihderiippuvaiset tietää, että se valehtelee siitä, että sillä on suu auki. Että se valehteluhan on ihan niin kuin silmitöntä, että siinä ei ole mitään järkeä. Mulla oli itsellänikin, että mä en tiedä enää itsekään mikä on totta ja mikä on valetta. Ja sitten mieletön käyttäytyminen päihdyksissä ja kuivana. Ja toi on just mielenkiintoista se, että silloin kun tuo kuivahumala on päällä, silloin kun ei ole raiti tavallaan väkisin juomatta, niin silloin tavallaan se käyttäytyminen ei muuta. Ja se on niin läheiselle vaikeaa, kun ajattelee, että no nyt se on tipattuna tammikuulla, että se on varmaan tulee ihana kuukausi, että tehdään kaikkea kivaa. Ja vittu se on se kaikkein vaikein kuukausi, koska se on niin ihan sekopäässä. Ja tipattoman tammikuun jälkeen tulee hulvaton helmikuun, maalis, huhti, touko, kesä, heinästä. Kun lokakuun kohdalla alkaa sanomaan, että juotkohan sä vähän liikaa, että vittu minä olin se tammikuun juomatta, että ole sinä hiljaa, minä en alkoholista voi lopettaa koska vaan haluaa. No sisältähän se on, se sisällä oleva tunne, se on, mä oon monta kertaa miettinyt, että se olisi ihana nyt tämän tekoälyn aikakaudella, että saataisiin semmoinen virtuaalitodellisuus, mutta mihin pitäisi saada tunteet mukaan niin kuin tavan ihmisille kokemaan, mitä toi päihderiippuvaisen arki tuossa loppuluisussa on. Ja tunnetella. Loppuisi muuten se paskajauho ja jauho menee siitä hauskanpidosta. Se on ihan hirveet. Että kyllähän päihderiippuvainen on tosi sekopää katella ja ihan hirvittävä elää ja se sairastuttaa kaikki ympärillä olevat ja se pitää saada hoitoon. Se on oikeasti niin kuin kärsimystä monelle ihmiselle elää semmoisen olion kanssa. Mutta sisältä silloin ihan hirveä. Se on niin kuin ahdistunut, se häpeä on jatkuvasti siellä. Sen lisäksi on se, että sä et ymmärrä, mitä vittua mulle tapahtuu. Syyllisyyden tunte ja syystä. Joskus syyttäkin, mutta useimmiten syystä. Kyllä mä en nähnyt vielä yhtään kunnon päihderiippuvuutta, joka ei sössi. Että ei ole yhtään kohtaa, missä jos läheiset tulee ja sanoo, että ai kun se on ihana pienessä päissä. Ei niin tykkäisi. Useimmiten se on niin, että päihderiippuvainen tulee tänne ja sanoo, että ei kukaan tiedä mun juomisesta, mitä ei kannata kutsua ketään. Sitten tulee niin vittu yllättävän paljon, niin on muuten tietoa. Itsesäälihän on semmoinen meidän pohjaton, se on polttoaine. Se on niin kuin mä rakastin, mä oon eronnut aika perkeleen monta kertaa. Mun isäni sanoi, että mun pojalla on pitkä 35 vuoden parisuhde 5 eri naisen kanssa, niin ne vaihtuu. Ja mä aina ihmettelin, että mistä se johtuu. Että naiset on jotenkin niin kuin pahoja syntyessään, kunnes päihteillä oli pieni tekeminen tämän asian kanssa. Mutta se ero, ja varsinkin se avioero, niin se oli, mä rakastin niitä. Mä tajusin sen jo silloin, mikä on kyllä omituista, että tässä on jotain. Mulla oli hirvittävä jätetyksi ja hylätyksi tulemisen tunne, ja mä olin aivan surkea. Mutta mä sain hypätä siihen itse sääliin, mereen, voi vittu, se oli oikeasti se sellainen sweet misery. Steven Tyler Aerosmithista puhui tästä. Sellainen niinku ihana. Ja sitten ympärillä olevat ihmiset. Se on eronnut kyllä, nyt sen pitää. Se on ihan ymmärrettävää, että se vetää viinaa.
Kukaan ei naputtanut siitä juomisesta. Voi saatana. Kannatti mennä naimisiin sen takia, että pääsi eroamaan. Ja kelvottomuus tietenkin. Kun katsoo ympärillä olevia ihmisiä eikä ymmärrä sitä omaa käytöstä, niin kyllähän se aika harvoin siinä niin kuin naama näin turpeena katsoo aamulla peiliin, niin ei tule semmoista oloa, että minä olen kunnon isä ja hyvä työmies. Pelkotilat on kaikilla. Ne voi olla tosi niin kuin pahoja. Että jos on tommonen paha krapula, siis semmonen oikea krapula, ei tämmönen tavan ihmisen krapula, vaan ne pelkotilat, ne on sietämättömiä. Siis ne on ne, että kaikki vapinat, oksennat, kramppaamiset, ne fyysiset oireet, ne on ihan paperia sen sisäisen kauhun rinnalla. Katkeruus tietenkin, mustasukkaisuus, sehän ei sitä niinku itseään huoraamasta, mutta jumalauta, vaikka se akka ei olisi tehnyt mitään, niin sehän on niinku huora. Harhaisuus tähän samaan asiaan. Uni menee kaikilta, alkoholi rikkoo unen, hyvin pienetkin määrät, kun sitä juntataan kunnolla, niin se, mä muistan hoidossa sen 5. vai 6. yön. Se oli ihan käsittämätöntä, kun nukkui oikein. Mä olin niin kuin wow, siis 10 vuoteen nukkunut. Herät väsyneen perään, kun menet nukkumaan. Yksinäisyys. Ja se on hyvin kriittinen, vaativa ja syytty löytää vian toisesta. Se on aina muiden vika. Vittu koko suku ja koko perhe, ne on kaikki hulluja. Ja ne vasta juoppoja, vaan se minä olen. Että semmoista. Jos... Niin, vetääkö vähän sellainen tiiviimmin ihan loppuun, niin saadaan Joo. nämä kaikki tässä. Tässä on naisesta sama juttu. No tää on hyvä. Kuinka tää toimii? Liittyy siihen toleranssihommaan. Että tossa on normaali ihminen. Se on normaali tilassa, se ottaa tentsua, tulee se olla, että nyt lähdetään repimään niitä koivuja irti maasta, juuri ne irti maasta, kun on niin hyvä fiilis. Se kestää jonkun aikaa ja sitten se olo laskee. No, myös tavallinen ihminen puhuu laskuhumalasta ja krapulasta, mutta valitettavasti ei pääse meidän asteikolla edes, niin niitä ei mainita. Seuraava vaihe on, tämä normaali olotila on jo tässä vaiheessa päihteidenkäytön takia, se on niin kuin pudonnut tuonne niin alalaitaan. Ja tarvii vetää enemmän sitä tenttua tai päihdyttävää ainetta, jotta päästään siihen hyvään oloon. Ja se hyvä olo ei ole enää niin kova. Ei tee enää yhtä paljon mieli niin kuin repeä niitä koivuja irti juurilleen. Se on se pienemmätkin pajut riittää. Ja silloin rupeaa niin kuin tippumaan normaali, kun tullaan takaisin, niin silloin aletaan menemään tuonne ahdistuksen puolelle ensimmäistä kertaa krapulassa. No sitten 3. vaihe, siinä lukee vaarallinen riippuvuus jo. Tässä niinku lähdetään ahdistuksesta. Ja siinä pitää tintata aika reippaasti, että päästään normaaliin olotilaan. Ja sitten kun nukahdetaan ja ne laskee ne promillet, niin herätään ahdistuksesta. Ja sitten on tää viimeinen. Mä oon ollut tuolla. Tää on niin perseestä, että oksat pois. Sä heräät ihan hirvittävässä olotilassa. Sitten sä rakennat sitä koko päivän, juoma kerrallaan, jotta sä pääset niin kuin vähän vähemmän hirveeseen olotilaan. Ja sun toleranssit on kasvanut niin kovaksi, että sä et enää koe varsinaista päihtymystä ollenkaan. Vaan se olo alkaa lupaamaan, että tässä ehkä päästäis vähän niin kuin semmoisen normaali olotilaan. Mut sit joku sammuttaa valot. Sä nukut 4 tuntia ja sä heräät taas täältä. Ja sitä kun jatkuu tarpeeksi kauan, niin mä sanon, että se alkaa syömään miestä. Ihan oikeesti. No, tässä missä on puhuttu sekakäytöstä ja mikä se ongelma oli, että nykyään tämmöisiä luomujuoppoja, ne on aika harvassa meilläkin. Et se tapahtuu juurikin niin, että ollaan ryypätty hyvin se 10 vuotta kulissit kunnossa, tai aikaisemminkin jo. On unettomuutta, rupeaa masentaa, koska alkoholi on masenne, on paniikkihäiriötä, on pelkotiloja, bla bla bla. Mennään lääkäriin, sanotaan, että minua masentaa ja ahistaa ja vittumainen akka ja ei nukuta. Lääkäri kysyy, paljonko syöt viinaa, miten alkoholin käyttö. Siihen se vastaa, että minä kyllä yleensä saunakaljat käyt kohtuukäyttäjä. Harrastan viiniä vaimon kanssa, vaikka se olisi eurokossun päivässä.
saa siihen sitten masennuslääkkeet, ketopinoria, vähän unilääkkeet ja sitä sun tätä. Vaikka se söisi niitä lääkkeitä sen lääkärin määräyksen mukaan, niin kyseessä on silloin sekakäyttäjä. Ja sitten vielä kun se huomaa, että perhana nämä opamoksethan toimii, mutta tuohon krapulaankin, niin se rupeaa nappailemaan niitä pari lisää, niin kuin silloin aamulla, kun sillä on kohmella. Niin sit me saadaan niin kuin kunnon junttura aikaiseksi. No nämä diagnoosit, jotka on melkein kaikilla. Masennus, paniikkihäiriö, kaksisuuntainen mielenlahäiriö, persoonallisuushäiriö, unettomuus, julkisten tilojen pelko ja ahdistuneisuus. Päihteiden liiallinen käyttö aiheuttaa näitä. Ja me ei nyt haluta sanoa, ja niin kuin, että nämä on ihan oikeita diagnooseja. Ja niihin on olemassa ihan oikea hoito. Ja se oikea hoito ei ole täällä meillä. Mutta melkein 100% meidän asiakkaista, potilaista kun ne tulee, niin niillä on ainakin joku näistä, masennus ainakin. Ja aika tosi iso joukko, yli 90% kun ne lähtee täältä, niin se on hävinnyt se masennus, koska se on päihteen aiheuttama masennus. Ja vaikka se olisi oikea masennus, niin on ensiarvoisen tärkeää, että se hoidetaan ensiksi se päihderiippuvuus pois siitä, koska sitä ei päästä hoitamaan, sitä oikeaa masennusta, jos siinä on päihderiippuvuus päällä. Ja niin kuin tosi sanottiin, tavallinen tila päihderiippuvaisille koko sairaudena. Ja mulla oli tää jo 90-luvulla, mä kävin Kelan maksamassa psykoanalyysissä, menin sinne pienessä rapuloissa ja läksin kaljalle sieltä, ei auttanut. Ja tässä on, että päihteen aiheuttama depressio on kuitenkin harvoin hoidettavissa antidepressiivisilla lääkkeillä. Tavallista on, että se häviää itsestään ilman erityistä hoitoa muutamassa viikossa, kun potilas raitistuu. Tietenkin, koska se päihde on masennus. Ja sitten, jos se on oikea masennus, niin meidän hoidon jälkeenhän sitten me ohjataan se ottamaan yhteyttä niin kuin relevanttiin hoitoon masennus. Masennus on ihan oikea sairaus, mutta päihderiippuvaisella tämä kemiallinen masennus, niin sen saa juo tarpeeksi viinaa. Meidän lääkäri sanoi, että niin kuin näitä, ennen kuin tehdään näitä varsinaisia diagnooseja, psykiatrisia diagnooseja päihderiippuvaisille, niin pitäisi olla puolen vuoden raittius takana. Ja tässä se on kaksoisdiagnoosi. Se tarvitaan riittävän pitkä päihteetön kausi, jotta se psykiatrinen diagnoosi oli se masennus, paniikkihäiriö tai mikä tahansa, jotta se diagnoosi on relevantti, jotta voidaan aloittaa hoito. Siis psykoterapia ei pure silloin, kun päihderiippuvuus on aktiivista. No tässä on yleisimmät PKV-lääkkeet. Niitä on paljon. Sitä listahan on loputon sitten. Tässä on vaan nämä yleisimmät. Niiden kanssa saa olla tarkkana, kun on raittiina. Ei ole tarvinnut meikäläisen esimerkiksi luopua tai olla mitenkään stressaantunut tästä. Jos on joku lääke, mikä on, niin sitten on katsonut, että se ei ole PKV-lääke. Kivunhoitoonhan on lääkkeettömiäkin vaihtoehtoja. No tässä on sitten hauskaa, että kuinka kauan nämä säilyy elimistössä, eri aineet. Ja nyt puhutaan, en ota tähän nyt sen enempää kantaa, mutta kannabiksen vapauttamisesta ja se voi säilyä kuukauden elimistössä, kun heroini poistuu 3 päivässä. Olisi tuttu päihdetyöntekijä, kun se on TV-haastattelussa, että jos se mitä sanotaan lapselle, jos jotain päihdettä, niin mitä antaisit, se sanoi, että heroiinia, niin tuli pieni kommenttiryöppy. Mutta se perustuu tähän, looginen. No niin, tehokas hoitokeino on olemassa. Ylikuolleisuus häviää lähes kokonaan oikealla hoidolla. Fyysiset ja psyykkiset komplikaatiot tunnetaan. Sosiaaliseen käyttäytymiseen liittyvät komplikaatiot tunnetaan. Tämä on kansanterveytemme suurin uhka. Työikäisten yleisin kuolinsyy 2000 joka vuosi kuolee päihderiippuvuuteen. Itsemurhista puolet on meikäläisten tekemiä. Yhteiskunnalliset haittakulut tässä on laskettu 13 miljardia, mutta tota summaa on mahdotonta laskea, mitä se todellisuudessa on, jos siihen otetaan ensiapu, poliisi, lastensuojelu, erikoissairaanhoito, puhumattakaan siitä inhimillisestä kärsimyksestä, minkälaisia perkele päihdehelvettejä tuon suljettujen ovien takana on. Kulissit pidetään kunnossa, jätkät käy duunissa, mutta elämä on aika vaikea siellä.
Ja joka toinen itsemurha on meikäläisiä. Ja toihan on toi, mä luulen noista alkoholista itsemurhistakin aika iso osa on sitten puoli vahinkoja, koska tyypillinen juopo itsemurha on semmoinen, että sä haluat tappaa itseänsä vähän. Ja sitten katsoo sieltä arvoraosta, että itkeeks ne. Jos ei siellä kukaan itkekään, niin se nousee pois tai no vittu haluaa itseäni. Ja sitten on kaksi lähestymistapaa. Ja määrällinen. Tämä ei ole niin kuin minnestamallinen ajattelutapa. Tämä on se, mitä yleisemmin tuolla muualla mietitään, että kysytään, että kuinka paljon se juo. Sillä ei ole mitään merkitystä. Ja ajatellaan, että se vähentäminen olisi se tavoite, että tehdään sitä kohtuukäyttäjää. Ja että sillä kerskaillaan ja se on hauskaa ja se liittyy sosiaalisiin tilanteisiin ja kysytään, onko hän mahdollisesti alkoholisoitunut ja että sillä olisi jotakin kontrollia itse siihen hommaan. Ja käytetään ratkaisukeinona sitten jotakin näitä antavusta, selineeroa tai muita rauhoittavia lääkkeitä. Ajatellaan, että se on käyttäytymishäiriö ja johtuu jostakin siitä lapsuuden raumasta, kun ne sukat olisi pitänyt olla Nintendo Switchit ja ne olikin jotkut muut. Ja sitten miten me nähdään se täällä, niin se, että millä tavoin se juo. Että se voi olla hyvinkin pienimääräistä alkoholia. Sanna sanoi tuossa, että 1 kalja päivässä, jos se rupeaa pyörittämään mieltä. Paljonko se päihde ottaa sen mielen haltuun? Ainut keino, kun yksi raja on ylitetty, on täysraittius. Valitettavasti se kohtuukäyttö, tissuttelulinja, se ei ole mahdollinen. Ja se on sitä paitsi saatanan typerää ehdottaa päihderiippuvaiselle kohtuukäyttöä. Ihan niin kuin senkin takia, että ei me haluta kohtuukäyttöä. Mä en halunnut sitä junnuna, mä en halunnut sitä juovana juoppona, enkä raittina juoppona. Minun mielestä, jos menee juomaan 2 kaljaa baariin, niin se on väärä tapa juoda. Oikeesti. Mitä en voi ymmärtää sitä. Joku sanoi, systeri on semmoinen, oli ihanaa tyttöjen kanssa, käytiin lasilliselle viiniä. How? Et mitä vittua? Se jot lasillisen viineen, sun konatan lähtee käyntiin. Sitten mennään 3 viikkoa, että ollaan siinä kunnossa, ettei pääse itse vessaan. Sillä tavalla me halutaan juoda. Et jos joku niin kuin päihderiippuvainen, jos tulee tämmöiseen alkuhaastatteluun, sieltä kysytään, että no haluaisitko sinä nyt ottaa täysraittiuden vai otetaanko tämmöinen kohtuukäyttölinja? No joka ikinen vittu vastaa, että kohtuukäyttölinja, koska mä ajattelin, että minun ei tarvitse luopua sitä päihteestä. Mutta jos kysytäisiin ihan oikeasti, että meillä onko nyt tosissaan sitä 2 kaljaa, niin se on sun mielestä kiva. Niin ei ole semmoista juoppoa, joka sanoisi, että juoda 2 kaljaa on mukavaa. Se on juopun kiduttamista. Ei semmoista voi tehdä. Meillä 1 on liikaa ja 1000 on liian vähän. Niin sen takia tämä lopettaminen on ainut vaihtoehto. Mutta se ei tarkoita sitä, että me lopetettaisiin, että ruvetaan kivistelemään, vaan me saadaan sitä räätis elämäntapaa, joka oikeasti niin kuin on mukavaa. Se on mulla ollut mielessä monta kertaa, että kuinka se saada niille ihmisille, jotka on siellä kentällä tokaamassa. Että ne ei joudu luopumaan mistään. Mua pelotti sitten päihteestä luopuminen. Mä ajattelin, että vittu sun niin kuin mut revittäisi käsi irti tai sydän. Että mä oon kuitenkin niin kuin syntynyt sex, drugs and rock and roll asenteella. Että miten mä voin elää, miten mä olen uskottava, että tuleeko musta diakonissa, joka huutaa tuosta Hare Krishnaa. Mä en joutunut luopumaan mistään. Päinvastoin, mä sain niin tilalle ihan oikea elämä. Mutta mä en tiedä, onko se niin uskottavaa vai ei. Ja sitten meidän näkövinkkelistä, kun ruvetaan puhumaan päihderiippuvuudesta, se on ahdistavaa. Se on epämiellyttävää. Ja jos sanoo jollekin, että hei, mä luulen, että sulla on alkoholin kanssa ongelma, niin se saa helposti sieltä silmille, että minä käyn töissä, en ole alkoholisti, vittu maksanut itse, pidä sinä huoli omista asioista. Ja olin silloin 83 sen tipattoman tammikuun, eli voi lopettaa koska haluaa. On ne vastaukset. Ja sitten rupeaa juomaan itsekseen ja salassa, sinnehän sitä mennään. Kyseessä on kemiallinen riippuvuus, jossa hermosolutasolla on tapahtunut se muutos. Ja kun se on tapahtunut, niin silloin vaihtoehtona, jos haluaa selvitä hengissä, niin on se täysraittius. Eikä pysty ennalta määräämään sitä käyttöä ja täällä sitten ryhmäterapia, havahduttaminen oman tilan näkemiseen. Siihen katsotaan, tuodaan niin lähelle ne käytön seuraukset, että niitä ei pääse enää karkuun eikä selittämään. Joutuu katsomaan niitä silmästä silmään. Ja riippuvuuden oireita. No tää on sitten
tämmönen vitsi, mikä kiertää aika useassa minne laitoksissa. On muuten tuossa Kalle Lähteen kirjassakin, se mainitsee tämän. Tästä on maksettu ihan rahaa. Näitä vähentämiseen toimimattomia vinkkejä. Vaihda miedompaan juomaan, laimenna juomaan. No minkä takia? Ei olisi käynyt mielessä. Vaihda iso tuoppi pieneksi. Jos olisin vaihtanut ison tuopin pieneksi, mä olisin joutunut juomaan helvetin paljon paremmin. Mutta tää on mun mielestä paras, että jos päihderiippuvaiselle sanoo, että pidä vähintään 2-3 kokonaan alkoholitonta päivää viikossa. Arvatkaa, miten mä olisin ton ymmärtänyt juovan aikaa. Mä saan rauhassa vetää 5 päivää joka viikko. Et näähän on tehnyt, tää on joku terveysministeriön tilaama tämmönen ohjeistus, josta on maksettu kuulemma ja isot rahat. Tämähän on normi-ihmiselle ihan jees juttu. Meikäläisille tällä on vessapaperin arvo. No kuiva humala. Kuiva humala, siitä puhuttiin. Se on se olotila, kun ollaan olosuhteiden pakosti juomatta. Ollaan päätetty, että ollaan luvattu puolisolle, ollaan luvattu lapsille, on joku tärkeä juttu, että ei pystytä juomaan. Tekee mieli juoda. Koko elimistö huutaa, sielu ja aivot ja fysiikka, kaikki haluaa sitä viinaa. Mutta ei pysty juomaan. Ei ehkä myönnä sitä itsellekään. Sanoo, että ei mua haluta se viina. Suomessa on tää, sanotaan, on näitä, ainakin meikäläisen lapsuudessa puhuttiin, että se oli raivoraitis. Ne oli yleensä timpureita. Perkele, kun ne teki sitä remohtia. Saatana, niin se vasara. Ne oli semmosia viulunkieliä, kolleja voi. Jätkät oli saatana vuosikausia kuiva humalas, kun ne sitten taitte ryypätä itsensä hautaan. Ja tämä kuiva humala on oikeasti ilkeä olotila. Että se ei ole mitään tekemistä raitteuden kanssa. Tässä tarve juoda tai käyttää päihdettä on koko ajan läsnä, mutta sä et sitä jostain syystä pysty tekemään. No sitten mennään toiminnallisiin riippuvuuksiin. Ja toiminnalliset riippuvuudet toimii täsmälleen samalla tavalla kuin päihderiippuvuus. Paitsi että siitä puuttuu se päihde. Mutta esimerkiksi peliriippuvuudessa niin samalla tavalla hermosolutasolla tapahtuu muutoksia, koska haetaan sitä dopamiiniryöppöä ja toleranssi kasvaa. Se, että jos tällä viikolla 100, kun pelasin pokeria, niin tuli se jännittävä hyvä fiilis. Niin se on 2 viikon päästä, sun pitää pelata tonnilla. Se pyörittää mieltä samalla tavalla. Siihen tulee samanlainen salailu, siihen tulee samanlainen häpeä. Se toimii yksi yhteen samalla mekanismilla kuin päihderiippuvuus. Ja peliriippuvuus on sairaus, jos ihminen toimii pakonomaisesti eikä pysty lopettamaan pelaamista, vaikka tietää sen olevan haitallista, niin kuin päihderiippuvuus. Muistuttaa päihderiippuvuutta ja on tahdosta pitkälle riippumaton sairaus. Peliriippuvaiselle voi sanoa, että kävelet vaan sen peliautomaatin ohi, että se homma toimii. Se ei ole sen hallinnassa. Toleranssi kasvaa, niin kuin sanoin. Jos halutaan saada samat olot 6 kuukauden päästä siitä, mitä saatiin alkuun, niin panosten pitää kasvaa helvetisti. Ja sitten kun ne kasvaa, niin sitten myöskin nämä negatiiviset seuraukset kasvaa aika tymäkästi. Ja pelaamattomuus aiheuttaa ihan konkreettisia vierotusoireita. Ne on fyysisiä ne oireet, koska se saattaa dopamiini ei ruiskua sieltä niin kuin sen piräissä. Kansainväliset tautiluokitukset, peliriippuvuus on määritelty 2 kansainvälisessä käytössä olevassa tautiluokituksessa. On tuo ICD-10 täällä ja DSM-5 rapakon takana. Ja Suomessa määritellään pelihimoksi. Jenkit on oman DSM-luokituksen mukaan puhuvat rahapeliriippuvuudesta. Diagnostiset kriteerit peliriippuvuudelle ICD-10 mukaan. Pelaamisjaksoja vähintään 2 vuodessa. Pelaaminen jatkuu seurauksista huolimatta, vaikka se aiheuttaa ahdinkoa ja kaikkea pahaa. Ja sitä on mahdotonta, jopa mahdotonta hillitä itse. Ja se rupeaa ottamaan sitä mielikuvaa haltuun niin kuin päihteissä, ne rupeaa hallitsemaan sun ajatusmaailmaa. Jos vähintään 4 seuraavista on DSM-5 mukaan. Tarve pelata jatkuvasti suurilla rahasummilla saavuttaakseen haluamansa jännitys. Yritykset vähintään lopettaa ei onnistu. Ja toistuvasti epäonnistunut näissä yrityksissä kontrolloida. Nappaa ajatukset mukaan. Ja kun pelaa, niin se tuntuu ahdistavalta. Se tuntee olonsa kuormittuvaksi. Tavallaan se mulla oli juomisen aikaa sama juttu. Mä kerran oli hirveissä oloissa aamulla ja revin kaikkia noita kaappeja auki, että mihinkä muija on piilottanut jotain viinaa.
Oli melko varma, että ei löydy mitään ja alkoi jo epätoivo nousemaan ja tärinä olemaan ja promillet putosi reilusti alle 2. Olo oli hirvittävä. Sitten avasin yhden kaapin, vittu, siellä oli litran rommipullo. Niin samaan aikaan mulle tuli semmoinen aivan järkyttävä helpotus ja heti perään jumalaton vitutus, koska mä tiesin, että mä juon se koko pullo. Ja mä olisin halunnut juoda vaan vähän, että se hirveän olo häipyi. Ja sitten kun olin juonut se koko pullo, niin sitten oli hirvittävä olo. Yrittää tasoittaa noita tappioita, että menee uudestaan pelaamaan, nyt mä voitan. Ihmissuhteet kärsii ja lainaa rahaa. No niin, sitten mitä täällä hoidossa tapahtuu? Lääkärin tarkastus alussa, saadaan sairauslomatodistus, ajetaan lääkkeet alas, tarjotaan hoito läheisille, ryhmäterapia, intensiivijaksolla yksilöllinen terapia, intensiivijaksolla vertaisterapia 28-35 vuorokautta. Käydään 4 kertaa tutustumassa AA- tai NA-ryhmiin sen takia, että sitten hoidon päätyttyä niin omien jatkoryhmien lisäksi ja vaikka niiden jatkoryhmien jälkeen, niin mehän suositellaan aina, että jos käy AA- tai NA-ryhmissä, niin on erittäin hyvä tuki. AA on kiistatta raitistanut eniten ihmisiä maailmassa ja me perustutaan AA 12 askeleeseen, niin me kyllä kannustetaan käymään näissä ryhmissä ja etsimään itselleen semmoisen ryhmän, mikä on hyvä, näitä on hyvin erilaisia. Tietysti täyshoito ja sitten meiltä pääsee 2 päivän kotilomalle. Yleensä kohtaamisviikonlopun jälkeen voi käydä katsomassa, että miltä se tuntuu käydä siviilissä. Ja tästä saa todistuksen. Ja vertaisterapia jatkohoidossa on 11 kuukautta. Ja sitten meillä on tietysti lisäpäiväoikeus koko loppuelämän. Ehtona tietysti katkeamaton raittius. Yhdellä huikalla pääsee tuosta lisäpäiväoikeudesta. Mutta tuo lisäpäivä on oikeasti semmoinen aika iso asia, että se on tavallaan semmoinen selkäreppu, että voi tulla tankkaamaan sitä raittiutta ja voi tulla käymään. Meillähän saa tulla lisäpäivillä niin kuin toi, että ei se ole käynyt meillä edes perushoitoon, niin se tulee lisäpäivillä. Niin ne on aina tervetulleita, koska siinä vertaistukea tulee molempiin suuntiin. Ja sitten ainakin itse huomaan sen, että jos mä olen tuossa aikoinaan, että olin aika pitkään pois Suomesta eikä päässyt mihinkään ryhmiin, niin se alkaa tuntemaan itse, kun tarvitsee. Kun tulee omiensa joukkoon, niin se on niin kuin kävisi henkisellä hierojalla. Ja läheisille on sitten ryhmä- ja läheisterapia intensiivijaksoja, niitä on 7-10 vuorokauden läheishoito, joka on nyt vielä, aletaan puskemaan vähän enemmän sitä, että jos siellä somen puolella on läheisiä, kellä on lasinen lapsuus tai päihdepuoliso tai muuten tämä asia kuormittaa, niin ottakaapa yhteyttä. Tietysti meillä on hoitojakson aikana lähes viikonloppu sitten. Ja kuinka tämä hoito etenee? Eli ensin pitää olla halu saada apua. Ja niin kuin sanottiin, ei tarvitse olla tämän potilaan halu, riippuvaisen halu. Vaimo halu on ihan hyvä, tai pomo. Tulee hoitoon, tutustuu hoidon sisältöön. Ensimmäinen isompi asia on se, että ymmärtää sairastavansa päihderiippuvuutta. Se on se ensimmäinen, mikä rupeaa pikkusen niin helpottamaan sitä hommaa. Yksinäisyyden tunne häviää, kun sä näet muita ihmisiä, jotka on siinä samassa tilanteessa, ja se yhteys on aika niin kuin semmoinen nopea ja selittämätön, kun sä alat juttelemaan muiden potilaiden kanssa, koska kun sä oot itseksesi miettinyt, että onko mä nyt vittu sit oikeasti hullu, ja alat kuulemaan, että siellä on muita yhtä hulluja täällä, ja teillä on se yhteinen ongelma, niin se aika nopeasti niistä ihmisistä tulee aika tuttuja. Ja sitten toivo herää ja pelko vähenee. Silloin ensimmäisen kerran siihen saatanan mustaan luolaan, mistä mä kerroin, mikä on niin kuin ne Harry Potterin ankeuttajat, kun ei perkele ole hyvä olla päissään eikä selvinpäin. Ja on siellä mustassa tunnelissa, josta ei tiedä, että tästä ei ole mitään muuta tietää ulos kuin se itse. Niin siihen tulee pieni reikä. Toi on se hetki. Ja sä näkee, että sieltä näkyy, että Jumala on valossa. Tästä voi niin kuin selvitä. Siihen ei tietenkään alkuun usko, koska sitä epäilee kovasti. Sä oot 10 vuotta möyrynyt siellä paskassa, niin et sä nyt ihan ekalla viikolla sano, että jee, mä oon raitis. Mutta se toivo herää. Ja se on tavallaan se pointti. No sit fyysinen olo paranee ja luonnollinen lepo ja uni.
Ja jos sanoo, kun ensimmäisen oikein yön nukkuu, mikä ei ole viinan paskaksi vetämä, että sä herät levänneenä, niin se on niin kuin aivan maaginen olo. Ja alkaa tietysti välittää ulkonäöstä ja alkaa ymmärtää päihteiden käytön seurauksia. Kun sitä käydään täällä kuukausi läpi, tulee läheiset paikalle kertomaan, että oma story käydään, sitä jauhetaan. Niin vaikka sä selittelet kuinka, vaikka sulla on kuinka kielot päällä, niin sä alat näkemään, että mitä ne päihteet sulle oikeasti on tehnyt. Sä oot kuvitellut siihen asti, että ne on tehnyt sulle niinku hyvää, että sä nyt niin tyhmä, että sä vedät niitä. Kukaan ei halua pienenä poikana, että mikä susta tulee isona, no alkoholisti. Ei. Me ollaan vedetty niitä jostakin syystä ja kuviteltu, että ne on tehnyt meille hyvää. Me ruvetaan näkemään, mitä ne oikeasti meille on tehnyt. Ajattelu palaa realistiseksi. Tavallaan se kupla, se oma harhainen kupla hajoaa. Itsetunto kasvaa. Ja tuolla on sitten seuraava. Niin kuin mulle kävi, ne perkeleen itsemurha-ajatukset jäi sinne. Ne pilasi hyvää itseään. Se meni ihan, ei niin kuin minkäännäköistä aikomusta tällä hetkellä tehdä sitä. No sitten jatkohoidon aikana on parempi ymmärrys perheessä, koska on ollut läheisviikonloppu, niin siellä on saatu tämä sama setti. Sitten kehittyy uusia intressejä ja tasapainoinen tunne-elämä ja raittius on helppoa. Eli se tunne-elämän raitistuminen, kun on opittu käsittelemään, sietämään niitä negatiivisia tunteita, joskus voi vituttaa eikä siihen tarvitse vetää eurokossua. Että tietää, että se tunne tulee ja sitten se menee, että mikään olotila ei ole loppuelämän lopullinen tunnetila. Ne tulee ja ne menee. On opittu, että Jumala Kekkasen mun pelkonen negatiivisia tunteita kohtaan oli itse asiassa kovempi kuin se itse negatiivinen tunne, mikä sieltä jytisi. Ja raittius on niinku helppoa. Et se ei ole sitä, että niinku sitä kuivahamua, sun pitää niinku työtää sitä kivirekeä tai hakata sitä naapuun. Vittu saatana, kun on kiva olla raitis. Vaan että se on ihan oikeasti se on helppoa. Mun ei ole kertaakaan 8 vuoden aikana tehnyt mieli, että ei kertaakaan hampaa tervessä ole. Enkä huuda Hare Krishnaa tuolla, enkä niinku yritä noita ihmisiä raitistaa väkisin, vaikka 12 askelta teenkin. Enkä käy joka päivä AA-kokouksissa. Kun se yhden kerran se solmu aukeaa, niin se on sen jälkeen helppoa. Vaikkakin siinä pitää olla oikeanlainen nöyryys. Koskaan ei voi heittäytyä siihen, että no ei, tämä on parantunut. Se on niinku se tuhontie. Hoitaa sitä pitää, mutta se ei ole mitään hampaasta irves vetämistä, niin kuin tekemistä. Se on ihan oikeasti niin, että paskin päivä raittiina on parempi kuin paras päivä silloin juoma-aikaa. No talous- ja työasiat korjaantuu väkisin, kun ei sössi enää kännissä eikä vedä kokoteliä kurkusta alas. Tämä on hyvin amerikkalainen sanonta, mutta mä allekirjoitan tämän. Alkaa kokemaan ennen näkemättömän laadukasta elämää. Tässä vaiheessa mä voin sanoa, että parasta, mitä mulle ikinä tapahtunut, on se, että musta tuli alkoholista. Mulla kävi vielä jumalaton sekä, että mä jäin henkiä raitistumaan. Ja mulla on niin kuin helppo herätä joka aamu ja sanoa eläksi, että vittu jes, kiitos. Että henki kulkee. Se on nimittäin helppo lähteä rakentamaan siihen päälle. Sitten kaikki muu mukaan, mikä tapahtuu, niin se on niin kuin bonusta. Raittiinahan, elämähän ei muutu. Että ongelmia tulee, tuntuu, että raittiina niitä on enemmän kuin juoma-aikaa. Mutta niihin oma suhtautuminen muuttuu täysin. Se tekee siitä elämästä helpompaa. Ja sitten on niin kuin sikamukavaa, kun saa tehdä virheitä itse. Että se ei ole se saatanan juoppa-äälien tekemiä. Eihän me ihmisiä, me ollaan raitteita, että mokia me tehdään niin kuin muuta. Mutta se on niin kuin mukavaa, kun sössii ihan itse, ettei se ole se saatanan känniääliä, joka ne on tehnyt. Ja sitten on tuo meidän mainoslause, joka sanoo, että jonakin aamuna ennen sarastusta huomaat, että musta aurinko nousee. Joka tulee siitä, että tuo Juisen lauseenhan voi nähdä varsinkin juomana aikana, että vittu kun se maailma on musta ja ne ankeuttaa tosi naama edessä, niin se on niin musta paikka, että toi aurinkokin on musta. Mutta raittiina se helposti ymmärtää, että jonakin aamuna huomaa, että Jumala, että se aurinko nousee minusta. Että se valo on tullut. Elämänhalu on tullut. Tää rupeaa olemaan meikäläisen osalta niin kuin pulkas tää homma, että katkestaanko minun somet, jos jollain on kysymystä. Kerro vielä, mistä me oltiin. Ollaan Haapajärveltä www.minnesharrastus.fi. Jos joku haluaa hoitoa, laittakaa yksityisviestiä tai käykää siellä web-sivujen kautta. Me ollaan kiva paikka ja helppo jengi. Hei hei. Kiitos.